tässä lippu heilahtaa saman tien keskeltä Juurtiriin, saako paukut sisäpuolelta lähtee Lohilahti. Perällä lataa Lohilahti, tulee kyllä keskeltä ykköspaikalle ja nyt on Anilla iskun paikassa, kun lähtee ulkolinjaan. Pystyykö nousemaan kakkoseksi ja nyt Juurti tulee takaa ja vetää kolmoseksi. Perällä on kakkosena, Rautiolla ongelmia. Oli lähtö ja vainaa tyylillä, jäädään sijalle 8. Nyt lähtee nätisti parantaa asemiansa. On tässä vaiheessa siellä 4. Takana on Pekkarinen. Kutos paikalla, sen jälkeen tulee Paananen ja tuo on karvasta kalkkia niin alle. Tiedän, että tosi mielellä on lähdetty liikkeelle, tosi matka on pitkä. Seurakaveri Lohilahti kärkipaikalla perällä edelleen kakkosena, nyt ajautuu leveäksi ja vaan Pekkarinen ja se tarkoittaa Paanaselle omaa paikkaansa tuolla takana. Jortti hieman leveäksi, vaan ei tule enää samaan miinaan, menee perällä. Joten tuo sija 2 ja 3 pysyy muuttumattomana. Jälleen nätysti saa paukoista kiinni ja näin on ainakin hetkiseksi jäänyt Kioski Hommelin takalalle siellä pellossa. On aikaa välillä aina miettiskellä näitä asioita, vaan nyt ei enää ole, kun tuolla takana mennään ja jälleen silloin tullaan. Nyt ajan perällä ajautuu leveästi, Juurti kuittaa armosta, Juurti on kakkospaikalla ja saman tien on nätysti aivan kiinni tuossa perällä kanseenissa, kun Lohilahti tekee lisää väliä. Juurti ei pysty vastaamaan Lohilahden vauhtiin. Väli on noin 20 metriä. Ja nyt pyörähtää Pekkarinen. Pekkarinen menettää arvosta sijoitus. Ja Nätynki haastaa perällä. Nyt on kolmos paikka tarjolla. Perälällä pantti ovi kiinni. Menettää sijoituksen Hemmoranta. On myöskin vielä jatkamassa. Ja sen jälkeen on tulossa Pekkarinen. Nätynki siis kolmantena. Ja nyt on mielenkiintoista katsoa Juurtin Nätynkin välistä. Eroa Nätynki saavuttaa hetki hetkeltä Juurtia, samaten Juurti saavuttaa kärkikuljettaja. Paananen on jättänyt autonsa tuonne harmin paikka. Hän on tänä päivänä 7, se lienee varmaan ja näin takaa tullaan. Takaa tullaan eikä enää oikeastaan muuta asioita, kun lähdetään jälleen täydelle ratakierrokselle. Kärjessä edelleen on Lohilahti. Lohilahti, joka nyt on Juurti viimeisellä puolikkaalla. Saanut kymmenkunta metriä kiinni Lohilahti ja Nätynki on jäämässä Juurtin vauhdista. Näinhän tilanteet muuttelevat, nelos paikalla edelleen perällä. Perällä takana Hemmoranta ja ainakin Junaa Pekkarinen on vielä jälleen lähdössä. Puolikierrosta matkaa ruutulipulle, sen jälkeen naisten luota voittaja on selvillä. Juurti saavuttaa jälleen ja nyt tulee taistelu Lohilahtea vastaan tuolla takavarmassa. Se on varma asia, tyypissä Juurti kakkospaikkaa. Tosin Lohilahti on säästellyt kalustoon, huomaa, että Juurti saavuttaa ja nyt tehdään pientä rasua tuonne. Se syö henkisesti ehdottomasti tässä vaiheessa ja näin onneksi olkoon. Lohilahti uusi toista vuoden voittonsa. Ja näin hän talvi mestari, Marjo Lohilahti, Kuolangan moottorikerho ja Suoto Fiat, päivän kakkonen Sirpa Suurtoulu, Formula Kartin 125. VV:llään kolmas päivin Nätynki, Pellon moottorikerho, rakkaskonehuolto Fiat, neljä Sanilla perällä.